Se on Ville Paasmaa. Tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt mä haluan kertoa sulle, että me saatiin tämmönen Jadentin FreeVision 3D-mikroskooppi. Ja mä oon tosi innoissani. Suomessa näitä on vaan 2 kappaletta. Ja meillä on tää toinen. Tässä ollaan Nikolain kanssa ja nyt testataan Jadentin uutta mikroskooppia. Mulla on päässä 3D-lasit ja katsotaan, että miten tää toimii. So now we want to start. Here you can click it on. Then the FreeVision will start. You can activate the TV and then it will automatically connect it by Wi-Fi. Yeah. Okay, then we will start okay. With the functions. And now it's not 3D. No, yeah. Now it's 2D. Okay. Do you have a file or anything what we can... Maybe, is it possible that I can make one file here outside? Is it okay for you? Yeah. Just use a... Okay. Maybe we need a one bird. So, that's okay. Used bird. Yeah. Now you can see it that it's used. Yeah, so definitely. The working distance should be 25 till 30 or 35 centimeters. Yeah. Ja mikroskooppeja käytetään hammaslääketieteessä ja normaaleja mikroskooppeja kyllä löytyy muiltakin. Ja tänne edut on siinä, että me saadaan jopa 50-kertainen suurennus hampaasta. Yleensä se on näissä TV:ssä. Tällä 3D-mikroskoopilla 20-30 kertainen, mikä on erittäin merkittävä. Koska nämä loopit, mitä normaalisti käytetään, ne suurentaa ehkä 3-8 kertaiseksi. Joten tämä on ihan älytön suurennus. It's super zoomed. So now you can, for example, if you make the maximum magnification. Wow. That's crazy. That's crazy. And you see how small the anomaly it is. Yeah. It's tiny. Like this is my camera zoom and it's it's crazy. Ja mikä etu tässä on normaaliin mikroskooppiin verrattuna on siinä, että tässä on 2 kameraa. Jos mietit, että ihmisellä on 2 silmää ja kun tulee 2 kuvaa aivoihin silmien kautta, niin siitä kautta me hahmotetaan tämä syvyys. Ja tämä toimii sillä tavalla, että on tosiaan 2 kameraa, ne kuvaa eri kuvat, sitten me heijastetaan TV:lle nämä kuvat päällekkäin. Ja kun tämä on tämmöinen 3D-TV, niin sitten meillä on polarisoivat lasit, joissa toinen linssi polarisoi tiettyjä aaltoja ja toisenlaisia, jotka värähtelee eri suuntaan. Ja silloin me saadaan eri silmille erilaiset kuvat ja aivoissa ne yhdistyy. Ja silloin me hahmotetaan tilanne kolmiulotteisesti. Ja tässä on merkitys siinä, että se syvyys hahmotetaan paremmin. Koska jos sulla on, jos sä mietit, että sä teet asioita yhdellä silmällä, niin sitä syvyyttä on paljon vaikeampi hahmottaa kuin että sä saat sen kahdella silmällä sen tiedon. Tai ihan normaalissakin arjessa. Hei, kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti tämä oli mielenkiintoinen ja toivottavasti sä olet yhtä innoissa kuin minä. Ja mahtava homma tässä on se, että nyt mä voin nauhoittaa kaikki hammaslääkäritoimenpiteitä. Jos mä saan potilaat luvan, niin myös julkaista tällä mun kanavalla niitä. Yes. Hei, kiitos sulle, että katsoit videon. Muista subscribea. Hyvä. Moi moi!